No niin, tässä Jami Kuparinen Häkkiradalta, että Cage22 pressitilaisuudesta. Mulla on Tom Niinimäki, illan päätähti, joka ottaa Chase Beebeä vastaan. Kerros vähän, Tom, miten on mennyt treenaaminen? Treenit on mennyt oikein hyvin, saatiin hyvä peruskunto rakennettua ja nyt niin sparrit on kulkenut kivasti. No, Chase on melkoinen veteraani, että hän on otellut vaikka missä päin maailmaa, niin oli varmasti helppo löytää videokaverista. No joo, kyllähän YouTubet on pullollaan videoja ja tota noin, niin ihan kivasti nähnyt kaverin matskuun. Hei, sullahan oli tässä tulossa noin tainyrkkely SM-kisat, mutta ne peruttiin, niin mikä siinä oli? Joo, siihen iski jonkin sortin influenssa, äkillinen kuume nuha, flunssa. Eli tota noin, niin ne valitettavasti jäi väliin sitten. Onko tarkoituksen kuitenkin sit tulevaisuudessa mahdollista käydä? No ei näillä näkymin nyt ole mitään sovittuna, mutta niin ehkä myöhemmin sitten kesän jälkeen, kesällä. Sun, niin kun sä mietit tätä matsia päässä, niin mikä on se täydellinen lopputulos? Tyrmäys. Odotetaan innolla matsia. Kiitoksia tästä ja tsemppiä.